käydään paukkuliviengi kesken vähän istumassa iltaa tuolla meren äärellä ja kertailemassa vähän, että mitä tuli tehty. Meinasin kuvaa täällä Vuosaaressa vähän kameralla autoikkunassa. Janne sanoi, että tulee puukosta kuvailee. En kuvannut sit. Janne tietää nää. Jep, jos se nyt osaa tulla tähän. Se tulee siltä tuolta. Morjesta. Jump in. Joo, tähän mä oon ollut kerran taimittamassa. Vähän. Mitä nyt? Siis ei siellä oo mitään hajoamaa. Ei siellä oo mitään sorkeet tuossa päässä ainakaan. Ota toi nippu. Niitä kameroita, vai kunhan lätistää. Hey, rolling. Onks tää vähän pehmeätä? Täällä on ihan kaverin makkarakin on tikkuun päässä. Tästä tulee oikeesti kova. Noniin. Voidaan aloittaa. Aloitellaan sieltä ihan alkupään reissuista. Minkälaista on siellä niinku... Aloitetaan nyt ensinnäkin siitä, kun kaivettiin meidän vene lumihangesta heti helmikuussa. Helmikuun loppupuolta. Tänä vuonna tuo talvi oli niin leuta taas, että veneet saatiin vesille jo, taisi olla maaliskuun 1. päivä. Oli Rikulle maaliskuun ensin. Maaliskuun eka päivä. Sillä oli lumet maassa nyt kaivoissa. Oltais ehditty helmikuun puolella, mutta mentiin maaliskuun eka päivä. Joo. Juuri näin. Ja eka reissu oli kyllä hirveästi Ei vakuuttanut siihen nähden, että oltiin vähän vieraammilla vesillä. Aika semmoista ulkosaaristoa kalastettiin siinä. Mitäs sieltä Joitain haukia saatiin kyllä. vajaa kymmenkunta saatiin, mutta se oli Siis ehkä... olitte Ville ja just olitte kahdestaan. Lauri Lauri oli mukana. Niin. Mut siis se läppähän justiin oli se, että yksi paikka mitä niinku tsiikattiin, semmonen sisempi lahti, mentiin sen suulle, se oli jäässä ja siellä oli yksi vittu äijä pilkillä saatana. Joo. Ja siellä oli jäätä ja sit siihen vittu reunalle tuli avovesi. kävelin jäitä pitkin se yksi tyyppi se joku lahden yli sieltä. Me oltiin kalas silleen terve. Mut sit se taisi olla maaliskuun loppu, kun eka suurhauki tuli Sikojen lahdelta. Se oli eka reissu meidän uudella veneellä. Myytiin meidän vanha uskollinen vinjetti. Rest in peace. Vinjetti myytiin eteenpäin ja tommonen masteri alumiinipaatti hankittiin tilalle. Vähän, no ihan semmosella koneella, että nyt pääsee vähän nopeammin vaihtamaan maisemaa. Kyllä. Ja sehän palkittiin heti kovassa kelissä Oli. vieraalla vesillä. Se alkoi vähän huonosti, kun Juuso onnistui jotenkin pudottaa ankkurin pohjaan ja se köysi meni mukana ja sehän upposi sinne pohjaan. Perus. Ihmeen kaupalla me saatiin sit Me paikannettiin, me vedettiin Ikean kassista laahausankkuri. Ja vedettiin sillä, mutta se ei oikeastaan toiminut siinä kielessä. Jotenkin sieltä löydettiin se. Se oli vielä aika syvällä, mutta jollain keksillä ja kädellä se vittu koukittiin sieltä. Mut eka suurhauki ja ehkä siinä vähän niinku snaijas sitä niinku, meininkiä taas niin. pääs, sait tatsin päälle. Mistä paikoista niitä haetaan? Me ei olla niin montaa kevättä käyty vielä tuolla vesillä. Tää oli nyt ensimmäinen kunnon kevät, kun reissui tuli niinku oikeasti enemmän kuin se 5. Ja oikeesti keskitty sit siihen tosissaan siihen kalastamiseen.
kevätkaudella. Niin, Monta oli kevättä tässä on vehkeet ja käynyt tiedettiin. kalassa, mutta se on ollut sellaista niinku keväthän on ollut niinku ihan tuskaa. Lukenut joku Rami Elorannan huikeet saalista. Niinku, ite on ollut se, että tää kevät on ihan crappy aikaa. Niinku, aurinko paistaa kyllä ja sillä on kivaa, mutta ei mitään kalaa tuu. Tää kevät kyllä todisti sen toisin. Niin, se oli oikeastaan siinä oli aika paljon tapahtumia niin kuin Lahden keskeltä vaan Vitaikosta. Että ei ollut se Kaislan reuna, vaan snaijas jotenkin sen, että Heittää niitä keskusteluja. ja sit kun on kaikki kumit ja vehkeet nykyisin, et ei, kun ennen ei ollut. Ja vähän paneutuu opiskelemaan aihetta, että mistä sitä kalaa voi saada. Näinpä. Se näytti suuntaa. Ja rohkeasti vaan usko siihen omaan tekemiseen. Ja vaikka välillä heitettiin monta tuntia tyhjää, mutta uskottiin, että sitä kalaa on siinä alueella. Ja pikkuhiljaa haravoitiin sitä läpi ja jopa sit heitettiin ihan sitä samaa ankkuria monta tuntia. Ja sieltä se suurhauki sitten taas toisensa perään tahkoamisen jälkeen. Ja määrällisestihän oltiin kuitenkin edelleenkin, että määrällisesti hiljasta. Kyllä. Aika maltillista. Niin. Mutta niin kuin koko on ollut sitä, mitä me lähdettiin hakemaan. Juuri niin. Kyllä tää palkitsee taas. Vittu myrskyssä ollaan täällä. Wolf Creekiin muras. Saavuttiin tänne toissapäiväiselle tekopaikalle Sikojenlahdelle. Pari sikaa jäi vielä saamatta. Mitäs se jatkuu kevät? Pääsiäinen tuli ja suunnitteilla oli Meillä on skaba. tehdä pidempi reissu porukalla, mutta se sitten vähän kariutui, ettei siellä joka ukko ei ihan joka päivä ollut kalassa. Meillä oli tämmönen Fly versus Jerk-tyylinen kisa. Spedet vs. Spedet. Mistä otettiin määrästä piste ja tuliko siitä sitten koosta piste. On se, kalastus on hienoa jo pelkästään semmosena. Ylipäätänsä pääsee tosi aikaisin kalaa ja näin. Se on jo piru jees. Mut niinku kyllä sitä lisämomentumia aina pikku skabailu, niin se on aina se, että ei voi häviä toiselle jengille. Niin. Leikkimielisesti tietenkin. Pappilan korvelle kala. Menossa jälleen. Länteen ollaan matkalla. Nyt on pitkä perjantai. Sulle pitkä perjantai. Ja tarkoitus olisi olla useampi päivä kalas. Tänään pienimuotoinen kilpailu Juuso ja Villen kanssa.
soitellaan tossa puolen päivän jälkeen, kuka on saanut ja mitä. Nehän on jo kalas. Me ei edes olla, mutta voitetaan silti. Meillä on vielä vähän matkaa tästä taivalle tavarasi. Ei saatana, me ollaan laittu väärään suuntaankin. Eikä meitä oikeastaan se kalastuskaan niin kiinnosta. Niin. Vois kohta alkaa heittää. Kyllä. Tossa alkaa tuulen merkkää. Aamu valkenee merellä ja pikkuhiljaa on tuulee. Aamulla tuulta ei ollut. Tai no, eipä tässä vielä hirveä päiväkään ole kyllä. Much better, much better. Snackbaitsiin yksi tärppi, mutta that's it. Lisää luvassa toivottavasti. On. Ihan kiva. Pitäisikö se ottaa harmiin? No niin, se tulisi. ...784 iski Big Mac Rupperin Firetigeri. Vähän ryöstökalastin kyllä Villeltä nyt. Kävi ehkä glitter. Hommataan vielä isomman. Otetaan isompi vielä. Sinne meni. Kerrohan jotain, Lari. No niin, tämmönen vitosen hauki nyt ainakin, ei punnittu, mutta... Neon bites, rock and roll. Toka heitto. Toka heitto. Mikäs tää on tommonen hopeinen neon bite oranssilla raidoa? Custom neon bite. Tiesin mitä ne kalat syö. Sitten vetäs Janne seuraava. Kuvaaks video? Kyllä se kuvaa. Tommonen femmahauki. Keitti special. Päivä auki, munat padasta. Joo, neon baitsi taas. Nyt on taas munat padasta. Catch and release. Villellä kala. Kai sit jotain videota löytää. Ainakin mulla on tossa toi GoPro vettä. Yes. Tili auki. Yes. Onks haavittava? Tää on varmaan vähän rilli. Se jotenkin oudosti tossa pärskäätteli. Tossahan se on. Mä ei ihan mikään pieni mahdollinen. Mikä jättikö? Otetaan tilannekatsaus toiseen veneeseen. Moi Janne. Mikäs teillä on tilanne siellä? No niin. Meidän kalat 8, 5 ja 2 alle 2. Okei. Perkele aika hyvin. Mites siellä? 7,84, 5. Sitten tässä on pari 4, 3 ja sillä meillä on 6 kappaletta yhteensä. Okei. No meillä on... 7,84 iso. Okei. Eli teille pistemäärästä, meille koosta. Mutta päivän päätteeksi sit loppurapsa. Meillä nyt jää vähän tyngäksi tää saatana loppupäästä. Mutta... Joo, me soitellaan jossain. Tai soitelkaa te, kun te ootte lopettanut, katot. Kun mehän nyt ollaan jo... Mä en tiedä mihin asti te ootte siellä. Ei, mutta soittakaa kun te ootte päättäneet päivän, niin voidaan sit soitella vielä. Okei. Joo, tehdään näin. Noniin, palata. Moi. Ne on baitsella 8. No ehkä mekin tästä vielä ryhdistäytetään ja tykitetään joku Kyllä, ylös. pitää vähän aikaa pelastaa. Nyt pitää kyllä koittaa saada iso saada. Niin pitää. Malauta! Nyt taistellaan. Koska määrää me ei tulla varmaan viemään. Ne on saanut jo noin paljon nyt lyhyesti. Niinpä. Meidän pitää ottaa jytky. Tässä vaihdettiin
joku aika sitten shadit jerkkiin ja muutama elukka käynyt ylhäällä sen jälkeen. Joo. Oliko se eka heitto? Niin, no haluatko sä? Mättikala. Päivän 10. Kyllä siitä varmasti kalan saa, mutta ei siinä ihan koko päivää välttämättä kantsis olla. Tosin viimeksi kun me oltiin, että mistä ei tullut mitään, se oli ainoa mistä me löydettiin, niin se taas tuntui ihan fiksulta kalastassa. Semmonen tuli. Varmaan kuin 4 kiloa. Ne on baitilla taas. Kova luri. Neon baits works again. Tässä oli siinä. Catch and release. Ei se vaan pyörii sen oikeastaan. Tää olikin Dream On. Dream On! Dream On! Kohtuu härskiin keliin heittää hukkuun. Ottiks kala? Joo, ei vittu se ei ole tässä iso. Tuli muuten kamera. Vaikka se oli laiha iso. Varmaan näitä. Meillä on evidenssiä. Luultiin, että hauki taas. Neon Baits kalastaa myös lahti. On tää muuten vittu aika varma hyvä. Tää en tiedä. Vittu, nyt on koolla filattu. Nyt on iso. PLI palaa voittokantaa. Kyllä. 10, 94, 11, 10, 92. Toi pitää ottaa tarkasti, että onko se 10, 96. sit kun se hold. 10, 90. Ei oo kyllä. Mut 9. Pistä 9 tai jotain sellaista. Yes. Pistää. Hello. Loppurapsan paikka meillä. Otaleppä, kun toi kaivaa tosta tätä kameraa. Joo, no niin, nyt meillä on kamera valmiina. No niin. Ai. Meillä on yhteensä kaloja, Lauri Montsul. 6. Eli meillä on yhteensä kaloja 8, isoin 8, sitten 5, pari 4. Siinäpä ne. Siinäpä ne. Päivä 2. Otellaan Juusoa saapuvaksi ja että Lauri saisi puettua vaatteet päälle. Täällä hotellin pihassa otellaan. Juuso nukkui vähän pommiin ja Lauri ei suostu pukea vaatteita päälle. Että katot. Ja sieltä tulee Juuso. Meni aika nappiin, mä satuin just kuvaamaan. Vittu mä pyörin tuolla ylhäällä, mä kelasin sulle siitä. Eipä ollu saa. Laurihan on itse asiassa tossa suljettujen verhojen takana. Ei suostu pukea vaatteita.
niin, toinen päivä ja Paukkuliivijengi palaa rikospaikalle. No niin, rikospaikalla ollaan ja mitään ei oo tullut, mut sit mä käytin järkeä. Ja mietin, että mitä tuolla vedessä ui. Punaisia ahvenia. Ja heti tuli tokal heitolla. Munat padasta ja mä lähden aulapäähän. Oh. Hei. Vittu, älä käännä sitä haavia! Maailman huonoin haavitus ikinä! Sellainen vaikea päivä tähän mennessä. Ehkä tän mukaan vielä löytyy tää rytmi tähän. Janne 2 heittoa, 2 kalaa, Lauri äsken tärppi ja nyt taas kala. Mitä vittua täällä tapahtuu? Otatteko taas haavit? Katsotaan nyt katsoa, miten otetaan lintuja. Kalan, haluat lennä mereen. Mikä me koukkuun. Otas nopeet pousin. Booster and fishing again. Vittu, että on matonen kala, näytäpä vähän kylkeä. Huhhuh. Sunnuntai. Keli muuttunut astetta paskemmaksi. Mennään vähän koittaa taas uudenlaista mestaa tossa noin, josko jotain visuuton eilisen paskan suorittamisen jälkeen tulisi. Toivotaan. Ensimmäisellä hei. Kyllä se haluaa mennä. Se on hänessä. Se on tommonen vielä. Joo, sit lähti aamurähmät silmät. Pari vitakosketusta kala. Siitä on hyvä aloittaa päivä. Eilisen munapataan. Kistan. Sumattiis vitat? 5,1. Tilaatko haavi? Ei käy niinku viime. Sanopas Juuso, mitä olet saanut ja millä? Nyt on tullut täällä Paskis Stigma Trooperilla 5,1 ekalla heitolla. Ja tähän kun tultiin, niin ekalla heitolla kävi kiinni. Kämmäsin tokalla heitolla. Jäi. 4,2. Congrats man. Tynkäkaisasta Nian Page. Miltäs tää Ryygen kalastus tuntuu? Tää Ryygen on ihan yliarvostettu. Mä oon heittänyt ainakin jo 3 heittoa eikä tullut mitään. Mä en oo saanut mitään. Nyt on saamamieskin sanaton vittu. Ei voi 3 noin hyvää kalaa tulla oikeesti alle 5. Niin hyvä kombo. 6,8. 6,8, 4 ja 9,7. Käytän 3 heitolla. Taas jäätiin alle 10. Eihän tässä mitään. Löytyy. Näytäs vielä. Sillä. Siinä on saamapeli. Huomatkaa, pieni modaus. Oliko Vornasen vinkkejä? Vornasen vinkillä vittu. Aikamoinen sika. 7,5, meikä 6,8. Tällä ei enää tullut tausta.
Katsotaan mitä sieltä tulee. Vähän jännittää. Ei tule enää. Nyt se alkoi painaa. Käsissämme voi olla jotain isoa. Lauri Haavikala on haavua. Otetaan metsi. Tulee sieltä. Vittu tuossa. No niin, nyt se alkoi vetää. Siellä on kiinni. Hyvin. Voi olla vittu. Ei saatana. En mä saa sitä vielä kuule tosta. Sun pitää Janne vähän väsyttää sitä. Älä vedä noin saatanan lähelle tohon. Se meni ihan... Nyt se tulee tästä. Jumalauta, 9 kala vähintään. Yeah! Pistetään kasvaa. Siinä oli huhtikuun alku oli vähän semmoista randomimpaa. Kyllä me Sitten taas pari reissua olla semmoista, että ei välttämättä ihan niin hyvin mene. Ei. Milloin se 10 meni? Jotain Sitä metsästetty aika pitkään. jotain suht hyviä kaloja siinä alkoi kyllä tulla. Se oli se yksi iltapisto. Mut se oli itse asiassa Villen eka suurhauki. Sieltä niitä tuli 3 kerralla. Jep. Ja siis Kaikki oli vähän yli 7 kaloja. Ja silloin kyllä musta tuntui, että ketsuppipullon korkki aukesi. Sen jälkeen vedeltiin monta reissua ihan vissiin kesäkuun alulle asti, kun joka reissu onnisti meikäläistä ja nousi suurhauki veneeseen. Ja koko porukka, että se oli... Aletaan ole alan paikoilla, kun löytyy saaliskalakin. Ja oot on nyt vittu isompi kuin 5. Varo muuten vapoi tällä puolella. Pitäisikö ottaa haavin läpällä? Onko se valmis? On. Ohje tänne päin. Oi. Onhan tää vittu, tää voi olla kuin 8 kala. Vähän blodnee tullut, mutta toivottavasti lähtee. 8 puokki, Villen eka isomus tälle vuodelle. 8,6 tarkkaan. Se heti vengota tosta. Mitkäs on fiilikset? No vitun hyvät ne on. Ei ois uskonut vedessä, että kala oli noin iso. Ne kasvaa, kun ne nostaa tänne veneeseen kyytiin. Mikäs tää oli semmonen hikifemma? Tää oli hikifemma tuo vedessä. Ja ei ollut 7 isompi edes haavissa vielä. Ei. Onks toi muutenkin vuoden 3. isoin jengillä? Kyllä. Äijä back in track. Mäkin sain nyt 1 tommosen, niin nyt mä voin olla... Nyt mulla putos niinku semmonen taakka sydämeltään. Jätkät on jokainen vetänyt jotain 8 kaloja. Tässä saatana kevään mittaan ja mulla on ikävästi päässyt ne mammat mitä on sitä koko luokkaa saattanut olla, niin ne on rimpuillut itsensä kyllä niin mallikkaasti irti. Kannattaa tulla iltapistoillekin. Kyllä. Kevät aikaan ennen kutua. 3 tuntia. Perukkeella vielä uskaltaa kalastaa. 3 timmaa ehditään suurin piirtein olleen. Nyt en tiedä kauan ollaan oltu, mutta joku 6 puokki, 8,6, nelkku ja pari kakkosta. Tästä on hyvä jatkaa. Kyllä. Tätä hyvin alkanutta matkaa. Yeah.
Mä yritän sillä aikaa ottaa. Nyt on hyvä purske tässä. Sellainen hirveä mätisäkki. Pistetään ihan mamma. Kaveri. Ei montaa heittoa heittää. Snackbait-puu, natsipuu. 7,6 kiloa. Iloa. Tuo on kyllä hirveä läski. Niin rillata. 3. suurhauki tähän reissuun. Sehän polkas. Yes. Ei siinä vittu seuraava heitto Villellä, niin sieltä nupelsi taas. Nupelsi. Kahdella heitolla 27,6. Tää on huono. Onks kala? Onks iso? Viimeistä heittoa viedään. 11 haukea, 3 yli 7 Villelle, 2 mulle. Loput 2-5. Very nice. 2-5. Nyt on joku. Onks Dream? Legendaarinen Dream come true, saatana. Vittu! Nyt ne uskaltautu varmaan täältä saatana pusikoista tänne. Snackbaitin toinen No se on suusta! Eiks se oo? Oo, mut en mä tiedä onko se sitten nyt Yes! lasketaan tilastoja. On siellä ja sit välillä niitä pitää lähteä hakemaan vähän radikaaleimmistakin paikoista. Et sit vaikka rohkeasti painellaan ihan sinne pusikon sisälle ja etsitään sieltä jotain pieneen puuleen, mistä saattaa niitä kaloja olla. Hyvä esimerkki tästä ensimmäinen reissu, kun paukahti 10 rikki tänä keväänä. No, se oli kova pohjoistuuli taisi olla sinä päivänä. Normipaikat oli aika kova tuulen alla siinä. Vesi oli pirun kirkasta ja me ei saatu kuin joitain pieniä paukia siinä. Ja sitten yllätykseksi virtaus kävi nätisti ihan lahdukan perälle semmoiseen pikkupuuliin. Ja mä ounastelin, että ehkä sieltä voisi löytää jotain saaliskalaa ainakin. Ja sen mukana ehkä jonkun suurhauen tai edes jonkun hauen. Koska lahnat oli aikaisemmin ollut siinä aika lailla pyörinyt keskellä sitä lahtaa. Ja niitähän tuli tietty sivuosumina siinä niinku 10 saattoi tulla yhdellä reissulla. Niitä mä lähdin etsimään sit siinä. Tietoisesti paineltiin sinne pusikkoon ja sieltähän löytyi lahnat ja sieltä löytyi suurhauet. Siinä ei kauaa ehditty heittää. Juuso vetäisi vissiin ensin semmosen jonkun 5 pötkylän siinä veneeseen. Sen jälkeen nasahti mulle Goldie Big Sadie 9.4. Uita!
Mä oon yhden! Oh! Nyt ota se! Hei! Minne mas? Tää ei onnistu tää päädys päätyy haaviksi. Joo. Se on vaikea toi haavista. Se oli jo niinku semmonen reissun pelastus, että sitten siinä vaiheessa päivä oli onnistunut ja oikeastaan meikäläisellä koko kevät oli onnistunut sen kalan myötä. Sitten olisiko ollut seuraava heitto sen jälkeen, kun tää 9.4 oli vapautettu, niin sit niias vapa vielä syvempää ja siellä oli tätä edellistä kalaa vielä selkeästi suurempi yksilö. No ei ihan kiloa lisää painoa, mutta 10,22 oli sitten. 107 senttiä. Molemmat oli saman mittaisia. Aika saatanan iso kala. Jumalauta, et vetää. Vetääkö nyt siitä? Eihän sitä tässä näe. Hirveet traktorirenkaat siellä. On. Nyt, Lauri. Juju, mä oon kyllä haavikkaan. Ui saatana, minkä kokonen. Mitä kautta myy? Mä tuon täältä. Okei. Nyt voi olla lähestä 10. Jumalauta, Ville. Yes! Samat muotista. Vittu! Ja se oli niinku ihan niinku semmoista lintulahtea käytännössä, et ei siellä niinku luulisi, että voisi edes kalastaa, saatika päästä veneellä. Pohjoistuulen ja sen virtauksen myötä siellä oli huomattavasti kirkkaampi vesi kuin normaalisti, mutta ei mitenkään kirkas kuitenkaan. Ei, oli se niinku sameeta. Ja eikö se ole tää paikka, että siellä voi tulla haulikosta? siellä voi tulla. Jos on isännällä krapula, niin sieltä voi tulla haulikko. Siellä oli koira irti sitten meidän tehovartin jälkeen. Mä vedin vissiin vielä yhden nelosen hauen siihen 10 perään ja sit tuli äkkilähtö äijillä. Eli muistakaa... Me Juuson kanssa fiilisteltiin sit loppureissu tätä merkkipaalua. Ja Laurilla alkoi tempoa sit siinä Jerkillä kalaa. Niin, sit alkoi Baskispusteri alkoi pelittää niinku... Se oli oikeastaan ekoi niinku semmosia, että alkoi oikeesti Jerkiltä tulee jotain. Kyllä sitä ennenkin uitettiin. Niin, kyllä. Sädit on vaan kevään juttu. Kyllä siis Mut Jerkkikin oikees käsissä niin toimii. Mutta tällä reissullahan... mun käsistä. Vielä sen verran siitä reissusta, että meille kävi sen verran ikävästi, että koneelta katos nämä videot. Jep. Videot katos tästä ensimmäisestä 10-kilosesta. Kuvia löytyy. No, ja pientä video. video on haavituksesta, mutta ei ole mitään pönöttelyvideoita sen kummemmin. Se alkuun harmitti ihan sika paljon tossa, mutta kyllä se sit... Onneksi se sit paikkas. Mä paikkasin sen. Mitä sieltä tulee vittu? Vapa heiluu kuin vittu heinämiä. Mikä vittu sieltä tulee? Onks tää joku raskas? On tää ihan hyvän kokoinen. Ei, olisiko haavista? Uita lähemmäs. On. Jumalauta. Nythän se vasta tajus, että se on kiinni. Ei. Mikä pian? Ei, tää on joku 70. Hyvä. Lähti. Sinne lähti. 852 ja 102 senttiä. Pulle yksi. Ei tätä voi taas uskoa todeksi. Huikea haku oli, saatana. Eihän se ole pojat mitään, kun ottaa vaan. Mihin se jää? Tule pois sieltä veistä. Se on vähän iso. Aha, voi se ollakin. On se iso. Nyt on iso. Tosiaan. Oi! Samasta kokoluokkaa, se on paksu. Ei vittu, ota nyt isompi, ota nyt se haavinsa. Se on tämmönen järkä. Oi vittu, on toi. Lyhyt ja lihava.
Otetaan vähän. Tuosta. Miten? 8,24. Komea läski. Ja kalakin on ihan hieno. Näet nää etelähikimetrit on. Ei vuotanut lainkaan. Yhdellä koukulla suun pielestä kiinni. Tosi kivasti. Nyt mä oon kiinni. Irrotin itseni. Yes! Onks iso? Ihan hyvät roiskeet jäi. Millainen? Seiska. Oho. Voiko tapahtua saatana? Kerrohan vähän. Mitä tapahtuu? Tämmönen puikko. Ekalla. Heito. Meni saatana haavihommiksi taas. Yes! Vittu! Mä pelastuin, et nyt se vittu! Mä katsoin, että se lähtee viemään. Mikä? 1,9 metriä? Joo, 8,02. Suurhauki. Yes. Kerrotaan vähän tilastoja tähän väliin. Mulla on 6,1, 6,5. Kallella 4,5 ja 5,7. Mulla on varmaan mitähän nyt olisi ollut jotain 2, 3 kaloria. 2, 6,98 ja 8,02. Onks haavit? On se on. Mikäs tää oli? 7 tasa. 7,08. Täydellinen aloitus reissulla. Toinen kala heti. Metrikäs. Reipas 7 kilonen. Elukka. Semmonen. Hieno hauki. Se on ollut kutemattomana semmonen ympikala. Loistava. No niin. 7,1. Lihava. Lihava tapaus kaiken kaikkiaan. Saama miehensäkin. Tästä on hyvä jatkaa. Syy selvisi, miksi täältä löytyi suuria haukia. Haavikala. On, nyt on. Oho. Puita lähemmäs. Nyt on yli 10. Nyt on yli 10. Ei välttämättä. No on vittu, kato. Kato.
se ei ole niin pitkä, jää pituudesta paitsi. Mut toi kala oli saleessa, mikä seurasi. Se näytti just tommoset saatana leveän kylkiset, mikä sieltä tuli. Vittu mä säikähdin, kun mä näen ton kalan tossa. Ei vittu, mä en saa tota haavia. Yes. Kyllä toi mun päivä iso. No, on tää. Kyllä tää niinku 9 päälle menee. Kato mikä läski vatsa. Big Mac Rubber. Did it again. On tää päivä iso. Ehkä. En mä tee samaa koko luokkaa ehkä kuin se sun. Ei vittu, on reilusti isompi. Reilusti isompi. Toi on ihan hirveä pallokala. On kyllä niinku. Olisiko putematon kala saada? Huhhuh. Kymppi 38, eli mitä siitä pois? 9. 10,4 niin se on 9,5 käytännössä. Joo. Nyt on jo niinku koolla pilattu. Kyllä semmonen valas. Big Mac Rubber. Iski. Hirveä. Täälläkin sykkii joku tää sisällä. Siellä on ihan iso kala. On vittu. Ketä voi poikki? Vittu tää on vihovaa. Tää on vittu. Tää on 1,1 metriä. 9 puokki. Joo. Tää on 1,2 metriä säkällä. 1,2 metriä. No niin, päästetään mamma. Kuvaa vähän lähellä. Kato. Kyllä kiittoo. Morjes. Mikä sika. Kalalle varsinainen mahakasvatus. Ja mitä sulle syödä? Elopainoa tohon pituuteen nähden oli kyllä niinku ihan vitusta. Mitä se nyt oli? 102 ja 9 puokki. No niin, saman tien kun vaihdettiin taas Rugenherrin kiinni, niin alkoi. Sedällä alkoi saatana vapa tärisi. Onks kookas? On vitun lihava. On yli 70. 5 sormia. Heti tunnistaa, että on pään nyökkäystä. Tunnistat, että nyt on parempi. Just pääsin vielä puhumasta, että Big Mac Rubberi on ottanut paremmin, kun se on jo aavistuksen syvemmällä kuin toi Bigin. Se saattoi olla syypäänä nyt siihen, että tääkin. Syypää sun hymy. 9,04 haavin kanssa, eli 8,14. Yes! 8,14. No niin, 8,14. Hirveä läski. Komea on kaveri. Yes! 5. suurhauki tällä reissulla. Nyt on iso. Näin sen pääsi penkille.
päästä näkyy vilaus tossa sillä. On iso kala. Voi olla todella jykevä. Vittu, on. Se on semmonen samanlainen kuin mun. Älä nyt vittu irtoa. Älä hirtuu. Tää on 10 kala. On varmasti 10, isompikin. Kato miten iso se on. Tää on ihan saatanan iso. Nyt jysähti vitullinen. Onks video päällä? Oh. 10.44. Vitullinen nainen oikeesti. Tämmönen läski. On komea reissu. Pistetäis kanssa. Semmosta 5-6 kalaa silloin tällä nappas ja sitten tuli mulla sattui hyvä hetki itellä sitten iltapäivällä siinä tuli ensin semmonen joku reipas 7 kala ja sit tuli 8 kala perään, kutenut jo siinä vaiheessa, ihan toukokuun alkuun elettiin. Joo, niin taisi olla. Kutenut 8 kala ja siitä samoilta paikkeilta sä sait sit sen 10 muutaman päivän perään sitten. Joo, sehän oli ihan heti, ei ollut montaa päivää. Ei ollut, ja siis ehkä just semmoinen malliesimerkki siitä, että ties about-kerrallaan missä ne on. Ja siinäkin niinku, okei, se oli se 6 suurhauan reissu, että niinku kala nousi, kiva oli ja näin. Mut et kyllä se hiljeni, mut piti vaan vaihtaa sitä sädiä siellä siiman päässä. Aamulla puri Big Sadie ja MacPikea. Sitten me vaihdettiin Big Mac rubberit siiman päähän ja alkoi tulee lisää isoa. Ja mikä kevään tiivistäis, niin se uistin ralli on ollut ihan järkyttävä. Niin, se on ollut kauhean. Siis Välillä on ottanut ärsyä ja välillä luomua, mutta sanotaan, että kyllä sieltä muutama väri ottaa edukseen. Semmoset silakkaväritykset, vihertävä silakka väri on ollut oikeastaan varmaan kovin värityt niin kuin isolle kalalle. Ja sitten tämmösiä tosi niinku, glitterivärejä. Mitä voisi olettaa, että mihin kalat puree. Vihreä, keltainen. Niin, ja sit uiniltaan niinku just jerkkeihin voisi olettaa, että kalat puree, mutta kun ei ne tee sitä niin kylmän veden aikaa. Just esimerkiksi niin kuin LPM-luureissa nämä lusikat, mitkä on tosi nättejä uiniltaan. Ja sama niiden jätkien tekemät jerkit. Ne on ollut ehkä noille meidän paikoille. Meillä on paikoitelle vesi ollut semmoista 0,5 metriä ehkä, mistä sitä kalaa tulee ja vitaa pohjassa kaikkea, niin me ei olla saatu uitettua. Siinä tarvii sitten sen Big Sadin kiinni, mikä tulee ihan siinä pintakalvon lähellä hitaaluitolla. Sä et saa siinä mitään jerkkiä uimaan tarpeeksi hitaasti. Että se
lisää uskoa. Sitten alettiin kalastaa tarkemmin sitä aluetta ja loppujen lopuksi sit löydettiinkin yksi kulma, mistä nousi monta vähän pienempää haukea sit ja sit mä päätin, että nyt on saatu tarpeeksi näistä pienistä ja käännyin sit ihan 180 astetta siinä ympäri ja laitoin semmosen glittersilakan värisen snackbaitin siiman päähän. Taisi olla eka toka heitto sillä ja heitän tonne taaemmas, niin jos ne on siellä ne isommat. No enpä tiedä kyllä millainen. Kyllä tää on nyt ihan kivaa pintakäyntiä teki tässä. On mun haavi tässä valmiudessa. Oho. Vittu se pistää hyvää rauhaa. Mitä helvettiä? Eihän se suostu tulee sieltä. On se komea. Haavi veteen. On. On kyllä niin vittu riapottelija. Oikein kun on jurottaa tässä. Oi jumalauta! Jumalauta! Ei saatana! Aika iso. Nyt on kova. 8-9. On painava, nyt on painava. Yes! Snackbait. Hemohes. Hemohes värissä. Ei jumalauta. Pakko ottaa vittu huikka. Ei saatana, nyt on painava tapaus. Se tuntuikin tuo siiman päässä yhdessä vaiheessa. Se alkoi tuntua ihan vitun painavalta. No varmaan. Siis tää haavihan ei saatana, tää muuten levii tää haavi kohta. Kato, mikä siinä on vittu? On tää vittu iso. En tiedä, tää voi olla Juuso. En tiedä. Tää on tosi paksu tää kala. Kyllä mä veikkaan, että 9 kiloa voi olla paperia tän kanssa. 11,64 ikäsäkin kanssa. Eli Katsotaan vielä uudestaan. Tää ei varmaan ihan hirveästi paina. Tää voi olla PLI-nenkka jopa. Mun nenkka saa. ei vittu mikä mambo. Kunnon tsyybakkäännä. Tuolla on niinku päätä, silloin vittu kylkeä, silloin pituutta. Siinä on vähän Very nice fish. snackbite. What the fuck? What the fuck? Hirveä läski. Hirveä läski. Mitä mä sanoin, että se painaa? 11,6. 4. Joo. Säkki pois vaan. Jos se haluu mennä jo. Sehän on vaan hyvä. Otetaan tästä. Laita se. Sinne se meni. Sinne se meni! Yes! PLI Yes! rekordi. Yes! Huhhuh. Onhan meillä kaljaa vielä. Mitä vittua? Oh! Kai tossa on vittu. Parempi olisi ollut. Tästä mennään vittu handeliskään. Siis tänään voi olla, että lähdepä pikku keitolle tänään. Vittu! Tässä vaiheessa meikäläisen venekunta taisi saada semmoisen ääniväristen puhelun. Joo. Kun Lauri mainitsi, että nyt Ville soittaa. Mä sanoin, että Ville ei kyllä soita, että jos ei se ole saanut oikeesti isoa kalaa.
ettei äijät ikinä usko, mutta äsken nousi PLJ uusi ennätys hauki veneeseen vittu. Joo, mä sain vittu 11,48, 112 senttiä. Joo, vittu ihan mielipuolista niinku vittu. Me ollaan ihan vitun jipoissa Juuson kanssa. Ihan vitun sairasta oikeesti. Keväällä varsinkin niin huomasi sen, että pakko kalastaa niin kuin alusta loppuun. Mä haluan kyllä sanoa sen, että olihan tää kevät niin shadien kevät kuin voi olla. Niin. Et jos niinku sädeillä tuli aivan järjetön määrä isoja haukia, mutta mä oon saanut joka reissulla, missä mä oon ollut, niin eniten haukia. Ja mä heitän jerkkiä. Mutta mä en oo saanut yhtään isoa haukea. No okei, jerkeillä on tullut 4-5, maks 6 kilosia haukia muutama. Mut Kyllä ne on se nää on isot karu shadit, faktaa, että ne shadit on kevään uistimia. Kylmän veden. Kaikki jättihauot on tullut shadeilla. Niin, Jerkeillä ei yhtään. Ja mä oon saanut silti niillä eniten haukia. Siinä oli hyvä esimerkki taas tossa. Tää oli jo melkein alkukesän puolta, mutta ehkä voi melkein laskea vielä siihen kudun jälkeiseen tankkaukseen keväällä. Että idat oli vähän noussut sieltä. Me koitettiin spinnerbaittia, me koitettiin jerkkiä. Me saatiin jotain pieniä haukia siinä. Olosuhteet oli muuten niinku täydelliset. Tuuli etelästä, sopivan navakasti, ei liian lujaa. Puolipilvistä semmoista ihanteellista hauenkalastuskelia, mutta jostain syystä me ei saatu niihin spinnereihin ja jerkkeihin sun muihin, niin me ei oikein saatu mitään sen kookkaampaa kalaa sit niillä. Ja sitten siinäkin oltiin jo vissiin 6 tuntia heitelty ja muutama pikkuhauki saatu veneeseen, kun mä vaihdoin sit kun ihka ensimmäisen shadin kiinni, klaesin käsin valetun semmosen kalpeen helmiäisvärisen MacRubberin siivapäähän. Klaasin värisen. Ja eka heitto taisi olla kuin semmonen 4 kala tempo siiman päässä. Vesi vähän aavistuksen lämpöisempää, ei vielä mitään älylämmintä, että semmoista 13-15. Siinä se pyöri oikeastaan ton suurimman osan sit tosta loppukeväästä, ei enää siitä lämmennyt. Sen 4 jälkeen heiteltiin siinä ja suuntasin taas heiton sit sinne vähän enemmän vielä lahden keskelle. Se oli heti Ei ne nyt ihan pieniä. Tää on vittu tosi raskas. Se on jotenkin vaan sivuttava. Onks haavia? Tää on oikeesti paikka. Nyt on iso. Ei, se on muuten iso. Mitä vittua? Se on muuten todella. Se on todella iso kala kiinni. Jumalauta. No on. Ei tuu mitään enää. Nyt kun mä näin sen, niin toi selkä oli niin lihava. Nyt oli iso. Selkä oli niin paksu saatana kuin reisi. Siinä lähti nätisti jarruun viemään, vaikka oli jarru niitä. Niin. En mä tiedä meneekö 10, mutta on se kyllä läsnä. No menee. Se on niin lyhyt.
Kato miten lyhyt se on. No, mutta onhan se nyt ihan vitun lihava. Vittu mikä läski saatana. Ei! Kato. Hei jumalauta! Tää on niinku... Hei! Ai ei me 10 vittu! Ei. Siis toihan on ihan vitunmoinen jytky. Ai tää kato. Ööga sokeena saatana. No tää on tämmönen just metrinen saatana. Miten vitussa on noin lihava? What the fuck? Toi on jotain todella iso sikaa säkissä. Kymppi 36 tän säkin kanssa, eli kyllä meni 10 rikkiin. 10 meni rikkiin. Jumalauta. Hirveä läski. Jumalauta mikä sika. Vittu se vei hyvin. Joo. Just ehdittiin sanoa, että mitäs tulisi joku semmonen 10 kiloinen, niin kuin hyvin ne vietäis. Eikä saatanan hyvin. Sinne lähti Ylvästi jatkaa matkaansa. Yes. Huhhuh. Kiitos haavimiehelle ja Kuvamiehelle. kuvamiehelle. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.